Huomenta. Kello on tasan 8. Viikonloppu, lauantai edessä. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Me käymme nyt läpi, menikö mun Oscar-veikkaukseni oikein. Osa veikkauksistani meni oikein. Ja osa ei mennyt. Käydäänpäs läpi, ketkä sen Ossin saivat. Eniten Oscar-palkintojahan voitti Mad Max Fury Road. 6 pystiä. En oo itse sitä leffaa nähnyt, pitäis varmaan kattoo. Yksi niistä lukuisista, mitä haluan kattoo. Revenant voitti tokaksi eniten. 3. Se voitti itse asiassa miespääosan ja ohjauksen. Ja lisäksi kuvaukseen. Itse olisin antanut kyllä sille myös se parhaan elokuvan, koska pidin sitä elokuvasta niin helvetisti. Mutta itse niihin voittajiin. Eli parhaan naissivuosan ei voittanut Kate Winslet, vaan sen voittikin Alicia Vikander elokuvasta Danish Girl. Ja tämä oli minulle aivan suuri yllätys. En olisi ikinä uskonut. Mutta toisaalta kun se oli BAFTOissa voittanut, niin miessivuosa. Ja miessivuosan voitti Mark Rylance elokuvasta Vakojen silta. Eli ei sylty, sori, et saanut pystiä. En oo Vakojen siltakaan nähnyt, se on taas niitä, mitä mä haluan katsoa. Noniin, se naispääosan voitti odotetusti Brie Larson elokuvasta Room. Sekin odottaa, en oo nähnyt sitäkään. Miespääosan voitti DiCaprio. Ja täytyy kyllä sanoa, että oli hyvä puhe. Kyllä se myhäilevä ilme siellä sen pystin kanssa oli kyllä aika unohtumaton. Muutenkin erittäin hieno juttu, että DiCaprio sai viimeisen pystinsä, mutta kumminkin. Mutta ottakaa huomioon se, että Ennio Morricone on yrittänyt yli 60 vuotta. Eikä ollut vieläkään tullut pystiä, mutta nyt se tuli siitä Hateful Eightin loistavasta musiikista. Ohjauksen voitti Alejandro González Iñárritu Revenantista. Elokuvan voitti tosiaan Spotlight. Se on varmaankin sitten niin hyvä leffa, mutta en tiedä. Kyllä Revenant on parempi ja mä oon ihan varma siitä. Okei, sit puhutaan muuten gaalasta. No, gaala oli paljon parempi kuin viime vuoden. Viime vuonna heilui se Neil Patrick Harris, se oli ihan täys floppi, ihan täys paska. Siellä oli Chris Rock, eli tää musta. Ja tosiaan tästä puheen ollen hän piti koko gaalan teeman aiheena että rasismia Hollywoodissa oli mustien syrjintää, että kuinka mustat ei ole saanut 2 vuoteen ehdokkuuksia ja muutenkin, kuinka mustille annetaan huonompia rooleja, eikä ne voi sitten voittaa näitä pystejä. Se oli aluksi hyvä juttu, mutta sitten kun se jauhoi sitä sen koko hemmetin gaalan ajan, alkoi tulla jo semmoinen olo, että ei helvetti, että eikö toi nyt ikinä lopeta tota jauhamistaan. Muuten oli erittäin hyvä gaala, oli hyvä juontaja, voittajat oli mun mielestä ihan suht hyvät. Muistotilaisuus oli hieno, Christopher Lee ja Omar Sharif ja kaikki nuo heiloivat siellä taustalla ja oli kyllä tunteellinen hetki. Aina se jotenkin liikuttaa, kun joku on poistunut joku hieno elokuvantekijä keskuudestamme. Myös ne äänitehosteiden tekijät, liikki hieno. Joo, moro! No niin, nyt on taas pitkästä aikaa palattu Villen tarinan alkujuurille. Eli elokuva-arvosteluihin DVD-levyinä. No niin, mä oon kattonut tässä tosiaan aika monenlaisia leffoja ja mä en tiedä miksi, mutta mä en nyt oo jaksanut arvostella niitä. Mä oon kattonut ihan sairasti leffoja, kuten mun Facebookista varmaan näkee, kun mä oon laittanut sinne. Mutta meillä on vuorossa sellaiset leffat kuin Once Upon a Time in America. Parhaimpia mafialeffoja, mitä mä oon ikinä nähnyt, loistava tunnelma, kuvaus, näyttelijät. Ei pärjää ehkä kummisen tämän mafiapelien tasolle, mutta pääsee kumminkin tosi lähelle. 4 tunnin pituinen spektaakkeli. Ihan mieletön kokemus. Miten vaikuttava leffa. Seven. Sevenin mä katoin tossa eilen illalla ja Seven oli järkyttävä. Ja jännittävä. Ja jotenkin silleen mieleen silleen pahaenteisesti. Siis Sevenin tarina on, että poliisipari selvittää sellaista raakaa murhasarjaa, josta jokainen viittaa 7 kuolinsyntiin. Ja se sarjamurhaaja on ihan sekopää ja pirullisen nerokas. Ja jotenkin tää on ollut se leffa, joka on näyttänyt monille psykologisille thrillereille ja muutenkin thrillereille ja muutenkin rikosleffoille ja ehkä jopa kauhuleffoille suunnan. Seven on aivan loistava leffa. Siis
Siis oikeesti tää... Yhä jotenkin jännittää vähän. Nää molemmat oli semmosia 4,5-5 tähteä. Siis niinku... Mutta jos pitäisi sille antaa täysiä pisteitä, niin nää on 5 tähden leffoja. Pitäis varmaan alkaa ihan kunnolla arvostella taas pitkästä aikaa tälle elokuvia. No niin. Eikä tässä nyt sitten muuta. Ai saa. Tipahdin sohvalla tossa. Mutta... Ai niin! Nämä elokuvat ei ollut voittanut yhtäkään Oscar-pystiä, eikä kumpikaan ollut ehdolla parhaasta leffasta, ohjauksesta, miespääosasta, miessivuosasta tai mistään. Suurimpia vääryyksiä ehkä ikinä, mitä Akatemia on antanut. Ei mulla muuta. No, Oscarit on perseestä, koska no niin, moro!